Tässä aamukahvia juuessa ajattelin, että kertoisin vähän omista tommosista paranormaaleista kokemuksista. Eli nämä on vähän semmosia asioita, että ei niihin voi uskoa, jos ei ole itselle tapahtunut mitään tuommoista. Ja en itsekään silloin, kun oli joku 16-17, en mä niihin uskonut sillä lailla, että se oli vaan kiinnostavaa. Ja meillä oli tämmönen kaveriporukka, että oikein haluttiin etsiä semmosia vanhoja kummitustaloja ja paikkoja, mistä sanotaan, että tuolla kuulemma kummittelee, että sitten mentiin isolla porukalla aina sinne ja se oli tietysti kivaa pelata. Ja sitten kävi yhden kerran näin, että täällä on tämmönen kuin Moision mielisairaala, tai oli ennen, se oli ollut hylättynä jo pitkään aikaa ja nyt se on purettu ja siihen paikalle on tullut uusia rakennuksia, mutta silloin se oli vielä siinä ja sitten yhden kerran käytiin kaverin kanssa kahdestaan siellä. Mä olin kertonut siitä paikasta, että kun meet sinne, niin tuntuu, että seisot siinä pihalla, että sieltä ikkunoista katsotaan joka puolelta, kun siellä oli monta isoa sairaalarakennusta ja siellä oli ovet ja ikkunat lauvutettu silleen, että alalta et päässyt mistään sisään. Ja oli justiin satanut lunta, että siellä ei ollut jalanjälkiä yhtään missään. Jätettiin auto siihen portille, käveltiin keskelle pihaa. Vähän aikaa oltiin siinä, sitten rupesi tietysti pelottamaan ja kaverit lähdetään pois. Sitten kun oltiin menossa takaisin autolle, niin katsottiin, että miksi tuossa menee jalanjäljet autolle? Että kuka täällä on? Ei siellä näkynyt ketään, jalanjäljet loppu auto takaovelle. Sitten vähän aikaa väiltiin, että sä teit jotakin, että sä pelleilet, että sä teit niin kuin jonkun jutun, sitten kävelit takaperin tai jotakin. Mutta ei ne voi, kolmannet jäljet vaan meni auton takaovelle ja sitten lähdettiin siitä vähän ihmeessä ajamaan. Ja sitten siinä matkalla pois, niin kaveri rupesi huutamaan, että mikä tuo, että kato niin mikä meidän takana tulee. Sitten mä niin vilkasin peilimään, että joku musta juttu, en osaa sanoa paljon, että joku musta massa tai hahmo, mikä nyt onkaan, ei voi sanoa, että näyttikö se miltään, niin tuli niin auton takana tai vierellä. Ja se oli, niin näytti, että ihan joku seuraa. Se oli tosi pelottava ja sitten hirmu kaasupohjassa ajettiin takaisin keskustaan ja ei näkynyt mitään. Ja sitten pysähdyttiin, mä ajettiin kaverin pois kyydistä, niin samalla jotakin. Musta sinne tuli joku toinen kaveri sitten kyyti, että lähdettiin muuten vaan ajelemaan. Ja sitten, että miksi täällä on tämmönen valkoinen ruksi sun niskatuessa? Sitten alkaa tällä pelleille, että mikä sillä mukaan. Niin siinä oli tosissaan, just siinä, mistä joku oli mukaan mennyt takaovesta sisään, niin oli tehty liidulla valkoinen ruksi mun selkänojaan. Niin kuin olisi merkitty minut ja mä sitten ajattelin taas, että sä oot tehnyt vaan tuo, että sä yrität niinku pelotella mua. Niin kaveri sitten niinku oli ihan, että no en varmasti, että en uskonut sitten ja sitten se unohtui mielestä ja sitten ei mennyt varmaan viikko, niin otin yhden tytön mukaan ja vein semmoiseen paikkaan tuossa Ristinnassa. Ristinnan hautausmaan vieressä on semmoinen tie, mistä sanotaan, että kun kävelet sitä ja niin sä kuulet askeleet tulee sun takana. Sit sä pysähyt, niin ne askeleet jatkuu. Ja mä olin käynyt siellä pari kertaa aiemmin ja se askelhomma oli käynyt mulle. Ja silloin se oli pelottava tietysti, mutta se oli myös niinku tosi mielenkiintoista ja näin. Että ei vielä osannut sillä lailla pelätä. Ja vein sitten kerron nyt vielä ensin tämän askelhomman. Tosiaan oli yksi siellä, kävelin sitä tietä pitkin ja silloin satoi vettä, siellä oli vesilätäköitä. Sitten mulla rupesi tuntua semmoinen ahdistustunne, että joku niin katsoo ja tuijottaa, joku on lähellä, niin kuin läsnäolo tuntui. Pysähdyin, niin saman tien kuului 2 askelta vesilätäkössä mun takaa ja joku nykäsi takista ja käännyin taakse, siellä ei ollut ketään ja hirmu vauhtia juoksi takas autolle ja pois sieltä. No sit ei montaa päivää mennyt, kun mä halusin tietysti näyttää sen jollekin muulle. Ja oli yksi tuttu tyttö, kenet pyysin mukaan ja että ei hän usko tuommoisiin juttuihin, että näytäpä, että katsotaan tapahtuuko mitä. Sitten käveltiin yhdessä siihen puoleen väliin sitä tietä, niin sitten tämä tyttö pysähtyi ja sanoi, että kato, että mitä sä näet tuolla ees? Sitten mä rupesin katsoa silleen, että siinä näkyy, ei siinä näkyy sumua vaan, että ei tuo mitään. Ja katsopa vähän tarkemmin sanoi. Sitten vähän aikaa tuijotin, niin mä huomasin, että sumuhan liikkuu. Se ei alkoi niinku tiivistymään, että se näki, että semmoinen pylvään muotoinen hahmo alkoi muodostumaan siihen. Ja tuijotettiin sitä sitten siinä ihan silmät pyöränä jähmettyneenä ja
sit yhtäkkiä niin siinä alkoi näkymään jalat siellä sumun alla, semmoiset niinku jalkahahmot alkoi näkymään, että ja se alkoi kävelemään meitä kohti. Sitten tuli niin hirveä paniikki päälle, että juostiin niinku kilpaa autolla ja koko ajan tuntui, että mikä onkaan on ihan perässä. Mutta sitten kun auto-ovi läimähti kiinni, niin ei mitään, kaikki hävisi niin kuin siihen. Ja vielä ovompi juttu oli, että sitten kun lähettiin sieltä, niin siinä Vitostiellä oli siis ihan tämä koko tapahtumahan kesti hyvin vähän aikaa, että mehän lähdettiin saman tien karkuun sieltä. Ja tiellä ei ollut silloin mitään, kun me tultiin, niin yhtäkkiä kun me lähdettiin, niin ihan kuin meitä varten, siinä oli joku elukka oli tapettuna siinä tiellä ja se oli nyljetty. Siis en osannut sanoa, näytti, että semmoinen niin iso kasa lihaa, verinen lihamyytty. Ja se oli keskellä tietä. Ihan kun olisi yritetty niin tukkia tie sille. Ja muistan vielä, että se oli ihan siis niin omituista, että mä en vieläkään niin ymmärrä, että mikä juttu se oli. Mutta pysähyttiin, sitä ei uskallettu mennä autosta ulos. Mä kiersin, että melkein penkkaa pitkin pääsin kiertämään ja sitten Mikkeli ja tämän jälkeen alkoi sitten vähän omituisia tapahtumia niin kuin kotona tapahtumaan. Mä huomasin silleen, että jostain syystä joka ikinen yö aina kello 3 niin mä heräsin, että ihan kuin joku olisi herättänyt, mutta sitten mä avasin silmää, että mitä tapahtuu. Mutta ei mitään, ei ollut herätyskello, ei mitään, mutta joka yö tasan kello 3. Ja just sen jälkeen, kun heräsit, yritit nukahtaa uudestaan, niin sitten mä kuulin joka yö sama juttu, että joku avasi alaoven, se oli kerrostalo, ja kävelee hitaasti raskaalla askeleella ne rappuset ylös. Ja ne askeleet loppuu mun oveen eteen. Ja sitten ei kuulu mitään. Ja hetki sen jälkeen sä tunnet läsnäoloa asunnossa, että joku liikkuu siellä. Ja se oli niin pelottavaa, että mä en pystynyt öisin nukkumaan. Että aina kun se tapahtui, niin mä juoksin, että mun vanhemmat asuu silloin siinä melko lähellä. Että juoksin niin kuin lapsuuden kotiini karkuun ja nukuin siellä sitten yöt. Ja se meni lopulta vähän silleen, että kun en enää niin kehannut, kun en keksinyt, mitä mä sanoin, että miksi mä tuun joka yö sinne. Että mä nukuin päivisin ja valvoin yöt ihan peloissani ja istuin keittiössä valoa ääressä vaan. Ja se oli tosi hirveätä ja pelottavaa aikaa. Ja sitten tuli yksi kaveri, uskovaisista piireistä oleva kaveri käymään. Se huomasi heti, että nyt ei ole niin kaikki hyvin. Et en tiedä, vaistosko se sen sitten jotenkin. Sanoi, että lähde mukaan, että mennään käymään tuossa niin mun sukulaismiehen luona. Sitten mentiin, mä kerron näistä asioista hänelle ja sitten kertoi niin tämä vanhempi mies vähän omista kokemuksistaan, että kyllä hän ymmärtää näin, että kun hän on ollut nuori, niin hän on asunut semmoisessa asunnossa, missä on kuulunut ääniä ja semmoista, että joku lukee lehteä, kuuluu joka aamu. Ja sitten hän rukoili mun puolesta. Ja sitten tuli yksi toinen mies vielä käymään mun asunnolle, hän siunasi sen asunnon. Ja kaikki ei loppunut heti kuin seinää siihen, mutta se rupesi, niin kun meni viikko pari, niin se kaikki oli loppunut. Se hiipui ja hävisi kokonaan. Ja sen jälkeen ei ole tullut enää mitään tämmöisiä. Mutta se oli niin jotenkin vahva ja pelottava kokemus, että ei jäänyt epäilystäkään, etteikö henkimaailman olentoja olisi olemassa. Mutta mä henkilökohtaisesti en usko, että ne on mitään vainajien henkiä, vaan ne on aina demonihenkiä, jotka esittää. Jos on tämmöinen tilanne, että sulle uskotellaan, että mä olen joku sun kuollut sukulainen, että voidaan keskustella, niin se on sitä, että tämä demonihenki esittää, koska vihollinen on 1000 juonan mestari, niin kuin sanotaan. Ne on tosi ovelia nämä demonihenget ja ne osaa esittää vainajahenkeä, ne osaa puhua niillä sanoilla, mitä sä haluat kuulla, jotta ne saa houkuteltua sut lähelle tavallaan. Tämä on niin kuin vertauskuva nyt, että ne osaa houkutella luoksensa. Ja tosiaan niin tarpeeksi pitkään, kun kolkuttaa pahaa ovelle, niin kyllä se lopulta avaa, että ei kannata leikkiä näillä henkimaailman asioilla, vaikka ne onkin mielenkiintoisia. Että ton jutun jälkeen niin hirveästi aloin katsella sitten itse näitä Ghost Adventures ja Ghost Hunters-sarjoja ja olen kattonut varmaan kaikki, mitä niitä on tehty. Ihan mielenkiintoista, että mä en enää ikinä halua itse kokea mitään noita, mutta mä haluan ymmärtää paremmin. Ja sen takia mä vähän aikaa sitten luin ton Ghost Adventuresin vetäjän, tämän Jack Bagansin kirjoittaman uuden kirjan, tämmönen kuin Dark World,
Into the Shadows with the lead investigator of the Coast Adventurers crew, Jack Bagans and Kelly Krieger. Tässä oli kyllä tosi paljon mielenkiintoisia juttuja ja on kyllä monessa asiassa ihan samaa mieltä. Että tämä Jack Bagans on vähän samoilla linjoilla tämän demoniasian kanssa, mutta se näyttää uskoa myös siihen, että niin kuin vainaja henki voi keskustella elävien kanssa, mutta mä en usko siihen kyllä ollenkaan. Mutta kuitenkin tämä oli mun oma kokemukseni ja tällaista. Tämä oli nyt mun ensimmäinen kriittinen kriitikko-videoni tai tallenteeni ja toivottavasti tästä jotakin keskustelua syntyy. Kiitoksia kun kuuntelitte.